Morjesta. Ne ollaan vähän jännän äärellä, kun tarvitsisi Mersua mennä katsastaa. Ja ei siinä mikään muu oikein niin kuin jännitä sinänsä, mutta se savumittaus on aina vähän semmonen ikävämpi juttu, että oikein sielua raastaa. Varsinkin tollain, kun on just koneremontti tehty ja sisään jo on ehditty ajaa joku vajaa 300 kilsaa. Että se on vähän ollaan niinku jännän äärellä tässä. Mutta ensin mä kyllä vaihdan varmuuden vuoksi vielä öljyt siihen ja katsotaan sitten. Tarvii hiukan käydä ajaa toi kone kuumaksi tässä välissä. Mutta mä nyt käyttelen tätä eka vähän lämpöiseksi tässä pihassa, kun ei tää vehje kyllä kulje niinku yhtään mihinkään, jos kylmällä koneella koittaa lähteä sysään tonne liikenteeseen, niin on kumminkin painoa sen verran tämmösen mörkön lisää. Mutta onneksi nää lämpee nopeeta. Niin nonni. Se yli 80 lämpöä. Ihan niinku Mersun toi ohjekirjakin sanoo, että ei saa käyttää täysiä tehoja ennen kuin tarpeeksi lämmin. Taidaan käydä samalla tankkaamassa nyt, kun muutenkin tuli lähdettyä ajelemaan ja lämmittämään konetta ja öljyjä. Tippuu sitten paremmin alas, meinaan ne öljyt. Ja muuten kyllä mun mielestä tän ikäiset autot sais jo vapauttaa siitä savumittauksesta, kun kyllä se nyt kaikki tietää, ettei tämmöisillä 87 vuoden dieselautoilla, niin ei niillä enää paljon ajeta tänä päivänä, jos ihan totta puhutaan. Mutta tämähän nyt on vaan tietysti mun mielipide. Mutta joo, on se aina vähän ikävä sillä, kun itselläkin on ollut vanhempia ja uudempia noita dieselautoja, niin kyllä se savujen mittaus on aina vähän semmonen jännä paikka. Mutta sekin on myös tosiasia, että jos se kone siinä hajoo, niin sitten se olisi hajonnut kyllä muutenkin. Että sekin on kyllä fakta, että kyllä sen savumittauksen täytyy kyllä kestää. Muuten sillä ei oo sitten normaali ajosakan mitään virkaa. Mutta joo, saas kattoo. Mä nyt täällä on nyt koneremontin jälkeen ajettu itse asiassa hiukan päälle 300 kilometriä. Että vähän niinku sisään ajo ajettu. Mutta kyllä tässä nyt on jo se huomannut, että öljyä ei pala ihan sillä mitä alkuun, kun
ensimmäisenä päivänä kun mä tätä käyttelin ja renkutin siinä pihassa sitten tietysti maltillisesti vaihtelevilla kierroksilla ja näin poispäin, niin siinä pienessä hetkessä niin kuluu puoli litra öljyä. Et kyllä se sen verran puhaltaa ohi helpostikin, kun juuri on porattu ja hoonattu ja uudet männät ja ei oo männän renkaat vielä niinku hioutunut oikein kohdilleensa. Mutta juu, semmosta. Sitten vähän jäteöljyn valuttelua. Ai että, mustaa kultaa tulee sieltä. Eikä oo kultahipui joukossa. Which is nice. Joo. Tommonen mannin suoratin sinne nyt sitten meni. Tommonen. Se oli kans joskus. Mennään tuohon valosampaan. Se oli joskus kans muutama vuosi sitten, kun mä tuon auto ostin ja tietysti vaihdoin siihen öljyt heti ensimmäiseksi, niin ihmettelin tätä, että mikä tää sanka tässä suodattimessa oikein on. Et kun tossahan suodatin melkein niinku putoos yliin tuolta. Niin sitten selvisi, että niin juu, 102/3 Mersuissa, missä on toi sama moottori, niin siellähän on se öljysuodatin jalka pystyssä. Niin siinähän tää sanka on ihan helkutin kätevä. Mutta tässä se ei nyt välttämättä ole tarpeellinen, mutta huvitti vaan jotenkin, kun ekan kerran otti tommosen käteen, että mitä helkuttia, mikä tää sanka juttu oikein täällä on. Mutta kumminkin, ei mitään. Mä ruppeen lorottelee öljyjä sisään ja toi nyt niinku sisään ajon ajaksi niin ihan jotain tommoista perus mineraaliöljyä. Tietysti 15 V40. Mutta joo, tämmöisillä eväillä nyt mennään tässä kohtaa. Niin, tähän menee semmonen 6 litraa öljyä ja toi jotenkin yllättävän pieni määrä mun mielestä tämmöiseen koneeseen, mutta no kuitenkin. Mutta sitten Mersu-harrastajille kysymys. Onko näissä OM617 moottoreissa tää öljykorkki aina ollut muovia? Meinaa tuntuu vähän jotenkin hölmöltä tämmönen, että kun tos on kumminkin peltiä toi lipare. Joku kaunis päivä, kun tää pettää tästä, niin toi lipare on tuolla jakopäässä sit sen jälkeen. Että onko näitä ollut jossain vaiheessa peltisiä tai alumiinisia näitä korkkeja? Kiinnostaisi tietää. Tuossa on nyt niinku pari tonkkaa semmoista öljyä, millä on ajettua about 10 kilometriä.
menisi ihan hyvin vielä jossain ruohonleikkurissa tai jossain paskassa käyttöautossa. Joo, on tänne muutenkin vähän kertynyt tätä. Täytyisi hävittää näitä. Ja sitten kunhan toi sisäänajo on ajettu noilla edellisillä öljyillä, niin tommosta sitten. Tää on mun mielestä jotain Delvakin uutta. En tiedä. Synthetic Technology lukee ainakin ja High Performance Diesel henginen oil. Että ei voi olla huonoa. Sitten vaan kansi kiinni, omaiset on nähnyt. Joo, se on siinä. Sitten kohti konttoria. Sitten tommonen pieni varmistus. Puutyylillä pari prikkaa tonne noin stopparin päälle, niin ettei sitten kierrä liikaa. Ei vaan, kun savuista mä en oo niinkään huolisani. Syöttöpumppu kävi mynädiisselissä säädettävänä ja että siellä on kaikki sylinterikohtaiset syötöt säädetty kohdilleensa ja samalla uusittiin laakereita, tiivisteitä, mitä kaikkia siihen ja sitten se käsipumppu uusittiin ja tollain. Niin sen puolesta on kaikki niin kuin ok, mutta ihan periaatteesta en oikein dikkaa siitä savumittauksesta, kun siinä huudatetaan konetta, niin tehdään tommonen pieni varmistus. Tätähän ei tietenkään saa kertoa kellekään. Samaa homman toki olisi voinut hoitaa sillä, että säätää kaasuvivustoa tuolta, mutta mä en todellakaan ala sitä tekee nyt. Että tää oli paljon nopeampi konsti. Kyllä tähän nyt leima tuli, että pätkähti. Saa alkaa suunnittelee noita kesän reisuja vähän paremminkin. Nyt on niinku taas yksi etappi saavutettu tässä hommassa. Tavallaansa. Ainahan tämmöisiin vanhoihin autoihin jotain käpyä voi tulla, mutta ei anneta sen nyt häiritä. Mitään muuta kuin matkaa vaan.